tarjoilija, saisko jotain palvelua? Ei kuule nyt mitenkään, minulla on ihan kuule niin kiirettä, että ei joua mitenkään. Saat varttua vähän aikaa. Mitä sä oikein tarkoitat? Sitä eikö tää pitäisi olla hyvämaineinen ravintola? Miten sä oot yleensä saanut tänne edes työtä? Kuule, nyt on paussi. Niin ankara paussi, että et sä nää. Paussi. Hei, miksi et sä palvelu? Et sä näet, me ennätään. Hanki se kirjastonhoitaja tänne. Sä on nuorempi ihminen. Se jaksaa juossa. Lukkee välillä juoksee taas. Lukkee juoksee. Pyö se. Joo. Se on tätä nyt sitten. Tätä joo. Se on. Joo. Elämä. Se on kuule. Poikki, finis, kaput, ai. Loppu. Ei ole enää. Ai niin pit käyä sit. No kyllähän minä sen vähän arvasin. Niin pit, joo. Ai miten minä olen pahoilla. Niin herra isä, miten sinulle käy ikävästi. Ai, kuuleko ihan itkettää. Voisit sä mennä tuonne keittiön puolelle ja löhömään? Herra isä. Joo, herra sinne isä. Vaan. Sinne vaan.